Vähän ajamalla puu. Niin, tuli. Ei ne uskonutkaan. Kallehan ei toista, missä toi yksi kaveri. Joo, tuonne missä tuo jätkä seisoo. Vai mitään Pentti. Tää on HJ kyntää kohta tuolla vittu. Päästäköhän nyt sinne pian. Käytiin ennen joulua entisen työnantajan kanssa reissussa. Joo. Kyllä. Onko yhteistyössä jäänyt? Ei, Avantia. Joo. Kama ajaa kanssa vähän enemmän herrasmiestyylillä. Joo, ihan varmasti. Tulee paljon tapaa. Joo. Onko sitten tuo tosiaan kyllä pakkupia? Joo, siinä on. Mennään vaan tuon kun Matti sökköön, että sillä etuperässä kerran tapasin ilmaa tuossa mäessä. Tullaan vauhdilla. Sillähän tekee ihan Tulla. Matti yritti nyt näyttää. Matti veti tyynillä kuitenkin. Se oli päivän ensimmäinen este, mistä se ei vauhdilla päässyt. Tulo! Ja vauhdilla! Kaasupohja ei oo kovaa! Ihan täällä mitä vittu lähtöö! Eikä Oikeesti niin kotiolon voittaja köykä, se ainakin minun mielestä. on kun perkele ois tuo patu vaan vittu kun on rahapulassa, niin meni hölmön myymään ne renkaat akselille. No se vaikuttaa helvetin paljon. Tännekin niin monesta paikasta varmaan läpi ois tullut, se ois ollut isommat pyörät. Ihan pelkästään sillä. Ei se nyt ei päässyt. Ei ihan auto kyse. Ei portaalivalvollakka päässyt niin pitkälle kuin minä, Pojat, jos ois ajan tänään sulle tillon, niin se oisit päässyt sitä. Ei ois ollut Ei ollut. 3 metriä, 4 metriä vittu, se on kovaa. Tuossa on, nyt on kohta kovalla on tuo Volvon käy. Pajero jäi tuohon, missä on tuo pikkunen varpu nyt tuossa on. Kato, nyt ruppee kourot nousee kohta kovemmalle. Kato. Etupia ei meidän alle. Niin ei. Eikö se tässä olla lukot ihan vakkara? Etupia ei meidän. Etupia ei meidän. Ei tää on puolelle rengas Aanille. Nyt pyörii vasta.
Nyt lähti tänään. Mitä? Melkein autoja eteenpäin ja Paulin auto ympäri ja Matin auto valmis vetämään. Eikö Matillahan on äissä vitsi? Ei tarvitse kääntää ympäri. On! Ipailama eteisen tarjolla vetoapuu! Sammu! Ei tarvitse pysähtyä! Ei tarvitse Älä jauhata, mennään syvemmälle, vaan saa helpommin ylös.